teille jotain iloa. Siellä on pitkällä asiat jo lukioissa ja ehkä tämän kuvankin avulla sitten halutaan vähän havainnollistaa, että mitä siellä tapahtuu, ja tänään meillä on sitten loistavia esimerkkejä taas käytännön toimista, että miten näitä asioita on sitten saatu toiminnaksi siellä lukion arjessa. Ja aloitetaan, vaikka tuolta nyt putoilee vielä jengiä linjoille, niin meidän interaktiivisella osuudella, onko jollekin tämä kuva jostain yhteydestä jo tuttu, voi näyttää peukkua tai muuta tonne reaktioihin, jos on jossain tämän nähnyt. Joo, sieltä tulee peukkua ja tämä on tosiaan Opetushallituksen hankkeessa tuotettu ja tämä on itse asiassa alun perin tuolta länsirannikolta ammattioppilaitoksen puolelta ja Pirkanmaalle sitten parastettu. Silloin 4-5 vuotta sitten on ollut käynnissä opinto-ohjauksen hanke ja silloin on mietitty ohjauksen tuen palvelupolkua ja mä yritin tuossa tekoälyn avustamana tehdä jonkinlaista kuvioa, mutta en ollut sitten tyytyväinen tai emme jutelleet samaa kieltä tekoälyn kanssa, niin sitten Kalevan lukiolta sain vanhan kuvan ja vähän sitten fiksasin sinne tätä tuen sanastoa ja olisikohan meillä linjoilla jo, nyt näyttää 240, meillä oli noin 450 ilmoittautunutta, toivottavasti kaikki halukkaat on löytänyt paikalle. Meillä tosiaan tulee tallennekin sitten katsottavaksi ja mehän ollaan päätetty, että me niin kauan webinaareja jatketaan, kun kiinnostusta on, eli siellä on huhtikuulla sit seuraava webinaari. Mutta palataan vielä tähän kuvaan, eli tämä nyt oikeastaan haluttiin havainnollistaa vähän opiskelijan näkökulmasta, että mikä siellä on olennaista ja tärkeää ja tietenkin monet asiat lähtee jo liikenteeseen paljon ennen kuin se opiskelija opintoonsa lukiossa aloittaa. Siellä on nivelvaiheen vahvaa yhteistyötä ja tiedonsiirtoa tulee sieltä peruskoulun puolelta opiskelijan mukana ja siinä sitten eri ammattilaisilla vähän erilaisia rooleja. Kaikkein tärkeintä on tietenkin opiskelijan näkökulmasta se hyvä aloitus, ystävät on tärkeitä ja se ryhmäytyminen ja kiinnittäminen sinne opintoihin. Lähes varmaan joka puolella digilukiseula tehdään. Se on vain yksi keino saada sitä dataa, vähän kartoittaa, että missä mennään ja millaisia tuen tarpeita sitten kenties on. Ja ehkä tärkeimpänä, että miten niihin sitten voidaan vastata, että millaisilla interventioilla saadaan sitten haluttua tulosta aikaiseksi. Kaikki tietenkin omalta osaltaan tukee sitä opiskelijan osallisuutta ja nyt vahvasti tehdään sitten pedagogista yhteistyötä ja tänäänkin siitä saadaan hyviä esimerkkejä. Aineenopettajan antama tukiopetus on jo ikivanha juttu. Nyt tietenkin se on sitten opiskelijan oikeus ihan lakisääteisesti ja siihenkin malleja, että tehdäänkö sitä sitten ryhmämuotoisesti, että siellä on erilaisia tukipajoja ja läksypajoja ja vähän ehkä sitten lukion rakenteisiinkin saatu leivottua hyviä käytänteitä. Kuviossa täällä hallintopäätös on nyt tullut uutena. Kaikki taitoharjoittelu, tsemppikeskustelut, erityisopettajan antama opetus tai opintojaksot, joko sitten pienryhmäopetuksena tai yksilöllisesti, niin mikäänhän ei varsinaisesti vaadi hallintopäätöstä, mutta toki sitten kun mennään tällaisiin interventioihin ja tuki alkaa olla systemaattisempaa ja syvällisempää, niin meillä on sitten huhtikuun webinaarissa jo esimerkkejä hallintopäätöksestäkin, että niitä jonkun verran
on tehty. Ja tietenkin sitten opiskelijalla niin siellä on mahdollisuus kokeilla erityisjärjestelyä osana jo niitä lukio-opintoja, jotta sitten saadaan sinne mahdollisiin ylioppilaskirjoituksiin jotakin dataa, kun haetaan YTL:ltä sitten erityisjärjestelyjä erikseen. Täällä on sitten alla vähän tätä henkilökuntaa, ketkä kaikki on mukana tukemassa sitä opiskelijan oppimista ja ihmisenä kasvamista ja sitten tietenkin sivistyksen kertymistä, jotta sitten ollaan valmiimpia sinne jatko-opintoihin ja työelämään. Ja täältä haluan ehkä nostaa niin kuin, tietenkin sen opiskelijan itse, joka on pääroolissa ja hänelläkin tietenkin sitten myös tiettyjä velvollisuuksia on, jotta hän edistää omaa oppimistaan ja sitten meillä on hyviä esimerkkejä hankkeista myös, että miten niin kuin vertaisia hyödynnetään tässä kokonaisuudessa, on ne sitten tutoreita tai muuten vaan niitä kavereita, ne on merkittävässä roolissa siellä nuoren arjessa, että miten voidaan yhdessä tehdä tätä hommaa laadukkaasti ja monipuolisesti. Haluaako Jukka jatkaa tässä välissä jotain vielä kuvasta? Kiitos Niina. Tässä kuvassa oli tässä aika paljon asioita. Jos pikkusen vielä laajennetaan sitä koko tuommoiseen Orpon hallitusohjelmaan, jossa mainittiin sitä, että tämän vaalikauden aikana yksi iso tavoite on yhdenmukaistaa näitä tuen rakenteita eri koulutusasteilla. Ja kun tullaan tuolta perusopetuksen puolelta sitten lukiokoulutukseen, niin siinäkin on nähtävissä jo se, että ne tuen uudistukset, mitä on tehty tuonne perusopetuksen puolelle, jotka näkyy sitten arvioinnissa, esimerkiksi siinä harkinnanvaraisessa haussa, jossa ennen oli mahdollisuus yksilöllisellä oppimäärillä ottaa huomioon jollain tavalla tuonne lukiokoulutukseen, niin nämä on sitten poistunut. Eli täällä jollain tavalla yhdenmukaistetaan tätä tuen jatkumoa. Ja yksi iso muutos oikeastaan nyt kaikissa koulutusasteissa on juurikin tuo hallintopäätös, joka löytyy tuolta kuvasta. Ennen kuin tätä lakiuudistusta ja opetussuunnitelman perusteita lähdettiin viemään eteenpäin, niin paljon oli kysymyksiä, että tarvitaanko tätä lukio-opetukseen. Mutta siinä oikeastaan voisi sanoa 3 tärkeää pointtia, minkä takia se on tärkeää myös lukiokoulutuksessa. Ja ensimmäisenä on tietenkin se oppilaiden ja opiskelijoiden oikeusturva. Ja tämä hallintopäätös tarkoittaa sitä, että pystytään myös sitten hakemaan muutosta siihen erityisopetuksen päätökseen, mikäli näin tarve on. Eli opiskelija itse tai opiskelijahuoltaja pystyy tätä hakemaan. Toinen asia on sitten tietenkin tämä yhdenvertaisuus, eli tämä luo tämmöisen yhdenmukaisen rakenteen, eli kaikki tämmöinen yksilöllinen tuki, niin se on päätöksen takana, ja sitä voi opiskelijahuoltaja olla myös hakemassa. Ja silloin se käynnistää sen prosessin, jossa sitten perustellaan, että saako sitä tukea vai eikö sitä saa, tai millä tavalla sitten rakennetaan sinne oppilaitokseen. Ja kolmantena tietenkin on tuo velvoittavuus, että kun on kirjattu päätökseen jotain asioita, niin se tarkoittaa silloin, että koulutuksen järjestäjä on tätä sitten lähdettävä toteuttamaan. Että nämä on niitä tärkeitä tämmöisiä yhdenvertaisuusperiaatteita, joka nyt läpäisee sitten kaikki koulutusasteet. Sitten tuolla on toi hieno, onko toi aurinko tai tuommoinen, mikä tuolla lukion taustalla pyörii, ja varmaan semmoisena tärkeänä tehtävänä on tuo laadukas ja monipuolinen pedagogiikka. Ja siellä toisella puolella on myös oppimisen tuki ja erityisopetus, niin nämähän on mun mielestä aika lailla yksi yhteen. Vaikea on erottaa, että mitä se erityispedagogiikka on. Se on hyvää pedagogiikkaa, hyvää laadukasta opettamista ja oppimista. Ja ehkä mä tuohon yhden sanan vielä lisäisin, mitä mä en tuosta löytänyt, niin on tuo eriyttäminen. Eli sehän on sitä opettajan ammattitaitoa, sitä oman pedagogiikan kehittämistä ja suhteuttamista siihen opiskelijaryhmään tai yksittäisen opiskelijan oppimiseen. Eli se on juuri sitä ammattitaidon virittämistä äärimmilleen siellä työelämässä. Ja se vaatii joskus sitä, että tarvitsee käydä koulutuksessa, mutta ennen kaikkea sitä, että siellä lukion sisällä tapahtuu semmoista mukavaa pöhinää myös ammattilaisten kesken. Ja tämä oppimisen tuki ja myös erityisopetus, sehän rakentuu aika lailla sen yhteistyön varaan ja siihen keskusteluiden varaan, että miten me tämä ongelma ratkaistaisiin nyt niin kuin kepeästi, nopeasti, parhaalla mahdollisella tavalla yhdessä.
Ja pakko vielä mainita, Niina sanoi tuosta osallisuudesta, hei, opiskelijat mukaan. Se on se tärkeä teema, mikä pitää aina muistaa, ja varsinkin kun me puhutaan jo sillä tavalla nuorista aikuisista parhaimmillaan, joilla on hyvä energia ja katse tulevaisuuteen, niin he ovat kiinnostuneita omasta asiasta ja tulevaisuudesta ja myös sitä opiskelusta ja oppimisesta. Niin heillä on hyvin usein niitä hyviä mielipiteitä myös siihen oman tuen rakentamiseen, eli heidät kannattaa ottaa mukaan siihen keskusteluun. Nämä mulle jäi ekana tuosta kuvasta mieleen. Hyvä. Sitten meillä toivottavasti näkyy tuolla kokouksen keskustelussa tämän päivän ohjelma. Ja sanottakoon, että pidetään tuossa vähän ennen kello 3 niin pieni biotauko. Silloin voi hakea kahvikupin sitten loppuillan ohjelmaa varten, eli kello 16 päätetään, mutta tosiaan vähän ennen 3 pidetään pieni tauko ja 3 sitten jatketaan. Vielä täytyy sanoa kiitoksia sinne kentälle. Me saatiin ihan valtavan hyviä oppimisen tuen ja erityisopetuksen jatkohankehakemuksia. Valitettavasti rahaa ei riittänyt kaikkiin. Siellä oli ihan loistavia taas materiaaleja. Nyt pyrittiin valitteen semmoiset hankekokonaisuudet, josta tulisi mahdollisimman paljon sitten yhteistä hyvää jakoon. Eli vältetään semmoista päällekkäistä tekemistä, joten olkaa kuulolla. Sieltä 9 hanketta sai rahoitusta. Siellä on Oulu, Mikkeli, kaikki yliopistojen normaalikoulut, Pori, Jyväskylä, Lohja, Vihti ja 2 sitten yksityiskoulua pääkaupunkiseudulta. Niin hankkeet tässä käynnistyy ja sitten sieltä on koko valtakuntaan taas tulossa todella hyvää materiaalia. Varmaan saadaan ehkä sinne huhtikuun webinaariin sit vähän sieltäkin sneak peek, että mitä on tuloillansa. Mutta kiitos kaikille hakijoille. Siellä oli vaikeus valita hyvistä, mutta tähän on nyt päädytty. Tässä vaiheessa pahoittelen meillä ehkä teknisiä joitakin haasteita vielä on, koska koko ajan linjoille tulee väkeä. Joku oli tuonne kirjoittanutkin, että on nyt sitten valitettavasti 2 linkkiä, vaikka koitettiin nämä tekniset haasteet taklata, mitä meillä on nyt talossa ollut liittyen tähän vuodenvaihteeseen, mutta kysyn tässä vaiheessa, että onko meidän radikaalisti kukoistava lukiolinjoilla, onko meidän Tarja ja Olli päässyt linjoille vai täytyykö meidän? No niin, mahtavaa. Haluatteko te testata jakoa? Estradi on teidän. Teillä on ihan huikea setti tulossa ja tiedän, että sieltä... No niin, kaikki toimii. Olkaa hyvä. Esitelkää itsenne ja sitten lähdetään kuuntelemaan. Kiitos Jukka ja Nina hyvästä alustuksesta ja oli jotenkin kiva huomata, että tässä hyvin samoilla teemoilla tässä niin kuin meidänkin esityksessä liikutaan ja ollaan siis Siilijärven lukiosta. Minä olen rehtori Olli Lipponen. Ja minä olen Sorsan Tarja ja minä olen täällä Siilijärvellä erityisopettajana. Ja pikkusen taustatietoa, eli Siilijärven lukio on noin 250 opiskelijan lukio ja opetushenkilöstöä meillä on noin 20. Ja mä olen itse tullut tänne 3,5 vuotta sitten. Meitä oli silloin noin 200 opiskelijaa ja ensi syksynä vahva arvio, että me mennään päälle 300, eli kasvetaan niin kovaa vauhtia. Tuossa kuvassa näkyy meidän uusi koulukeskus ja siellä vähän myös rakennustarvikkeita siinä pihamaalla. Eli ollaan tuossa marraskuussa viime syksynä muutettu uuteen kouluun ja siellä nyt sitten käynnistellään toimintaa. Meillä toimii urheilulinja yleislinjan rinnalla ja sitten vahvana painotuksena myös kansainvälisyys. Ja meidän rakennushanke on täysin valmis vuoden 2027 lopussa, eli ollaan puolivälissä rakennushanketta tällä hetkellä. Ja lähdetään vähän tuolta kauempaa liikkeelle, eli me ollaan 2022-2023 lukuvuonna aloitettu tuommoinen arvojen kirkastusprosessi, jossa
sekä henkilöstöltä että opiskelijoilta että huoltajilta kysyttiin, kuinka meidän arvot näkyy käytännössä ja miten ne vois näkyä paremmin. Ja niiden vastausten perusteella sitten lähdettiin kehittämään meidän toimintaa. Otettiin käyttöön myös tämmöinen tiimiorganisaatio ja yhdessä oppimisen niin kuin ajatus. Ja sitten radikaalisti kun toimitaan, niin lakkautettiin meidän järjestyssäännöt ja siirryttiin tämmöisiin toimintaohjeisiin, jotka opiskelijat on meille tehnyt meidän arvojen pohjalta. Ja sitten otettiin 23-24 lukuvuonna käyttöön sitten hyvin vahvasti tämmöinen positiivisen kasvatuksen viitekehys. Ja tässä rinnalla näiden lakimuutosten myötä on sitten vahvasti koko ajan päivitetty meidän oppimisen tuen rakenteita ja toimintamallia, ja tämä kehitystyö jatkuu tässä taustalla koko ajan edelleen. Ja meidän visio on tosiaan radikaalisti kukoistava lukio, ja tämä lähti yhdestä oppimisvalmentajakoulutuksesta liikkeelle. Meitä oli 2 henkilöä siellä ja mä olin se toinen. Me visioitiin semmoista tulevaisuuden lukioa ja mun visio oli radikaali. Mulle tuli siinä semmoinen kuva, jossa oli graffittia piirretty betonin päälle ja sitten kollegalle tuli sitten tämmöinen kukkakuva. Me yhdistettiin nämä ja sitten siitä muotoutui tämmöinen radikaalisti kukoistava ajatus. Ja siinä niin kuin sellainen tausta-ajatus on se, että jokaisella yhteisön jäsenellä olisi mahdollisuus kasvaa parhaassa mahdollisessa kasvuympäristössä. Puhutaan sekä aikuisista että sitten nuorista. Ja radikaalius tarkoittaa sitten sitä, että me oltaisiin rohkeasti kokeilemassa juttuja omalla tavalla. Ja positiivinen pedagogiikka, kun meillä on niin kuin viitekehyksenä, niin sen ajatuksena on luoda meille kokonaisvaltaista hyvinvointia koko yhteisöön, huomioiden sekä niin kuin henkilökunta että sitten opiskelijat. Ja siellä taustalla jo koko ajan mietitään, että millä tavalla meidän toiminta pohjautuu meidän arvoihin, ja sitä myötä me sitten kehitetään meidän toimintakulttuuria. Ja on pyritty korostamaan niin kuin hyvän huomaamista, aitoa kohtaamista ja sitten ystävällistä puhetta kaikkien kesken. Ja tuohon positiiviseen kasvatukseen ja pedagogiikkaan kuuluu osana vahvasti myös tuo niin kuin oman osaamisen ja vahvuuksien tunnistaminen. Ja Jukka ja Nina puhuu tuosta osallisuudesta, niin sitäkin me on tosi paljon tässä mietitty, että millä tavalla me saadaan opiskelijat mukaan meidän jokapäiväisen arjen suunnitteluun ja toteutukseen. Ja pystytään sitten antamaan puolin ja toisin rakentavaa palautetta meidän toiminnasta. No sitten vähän johtamisesta. Meillä jaetun johtamisen periaatteita pyritään noudattamaan. Ja siinä tämä vahvuuksien huomioiminen ja sitten ihmisillä on myös erilaista osaamista, erilaisia mielenkiinnon kohteita, niin pyritään niitä huomioimaan siellä, kun jaetaan tehtäviä ja vastuualueita. Ja sitten tiimiajattelu ja yhdessä oppiminen pohjautuu dialogiin ja pyritään siihen, että sallitaan virheiden tekeminen, koska se kuuluu hyvin vahvasti tähän oppimiseen, että jos me ei ikinä tehdä virheitä, emme myöskään ole koskaan yritetty mitään uutta. Ja sitten yhteistä aikaa ajatella liittyy tuohon tiimiajatteluun, eli noin joka toinen viikko meidän henkilöstö istuutuu tämmöiseen dialogirinkiin, jossa me kiireettömästi pohditaan tähän kouluarkeen liittyviä asioita ja jaetaan kokemuksia ja kuunnellaan, mitä me voitaisiin oppia toisiltamme. Kokeilukulttuuri tuosta vähän jo mainitsinkin, eli pyritään olemaan rohkeita kokeilemaan erilaisia asioita. Esimerkiksi tähän oppimisen tukeen liittyen on kokeiltu tsemppipajoja 1 lukuvuoden ajan. Todettiin, että ne ei ihan toiminut ja sitten siitä muotoutui aikojen saatessa tänne jatkotyöpaja. Ja tosi herkällä korvalla kuunnellaan sekä henkilöstön että sitten opiskelijoiden palautteita, kun me tehdään tämmöisiä kokeiluja. Positiivisessa johtamisessa se on vaatinut itseltä tämmöistä niin kuin ajattelun muutosta, ehkä toimintatapojen muutosta ja vahvaa reflektointia, että mä pystyisin antamaan henkilöstölle ja opiskelijoille palautetta niistä onnistumisesta, huomaamaan sitä hyvää, mitä meillä tällä arjessa on, tunnistamaan niiden ihmisten tai meidän ihmisten vahvuuksia, hyödyntämään niitä. Ja sitten tämän positiivisen kasvatuksen kautta
siinä se johtava ajatus on sen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin edistäminen, niin omassa johtamisessa pyrin myöskin miettimään sitä niin kuin systemaattisesti, millä tavalla koko yhteisö voisi voida joka päivä hieman paremmin. Tuossa on meidän tämänhetkiset arvot. Ne on ollut meillä nyt 4 vuotta. Ne pikkusen silloin päivitysprosessissa muuttu. Meillä on avoimuus, yhteisöllisyys, laadukkuus. En mene näihin tässä nyt sen niin kuin syvällisemmin, mutta nämä diat varmaan jaetaan teille myöhemmin, niin pääsette tästä sitten tutkimaan, että mitä kaikkea meillä näihin arvoihin liittyy. Kun me lakkautettiin meidän järjestyssäännöt, meille tuli toimintaohjeet, jotka on tässä, niitä on 5 kappaletta. Kohtaava ja kunnioittava vuorovaikutus, vahvuuksien hyödyntäminen, osallisuus, toimiva yhteistyö ja sitten turvallinen ja viihtyisä koulu. Ja mä melkein heittäisin tässä vaiheessa sitten puheenvuoron meidän Tarjan. Kyllä, tervehdys minunkin puolestani. Ja mennään oikeastaan sitten siihen konkretiaan, mitä me täällä käytännössä tehdään sitten näiden asioiden eteen täällä lukiossa. Eli ensinnäkin meillä lukuvuosi on jaettu 5 periodiin ja jokainen periodi on saanut sitten oman teemansa. Ja nämä on tosiaan samat teemat kuin meillä tuossa näin toimimme Siilinjärven lukiossa toimintaperiaatteissa. Ja jokainen näistä meidän teemoista näkyy sitten täällä meidän lukion arjessa ihan jatkuvasti sekä opiskelijoille että meidän opettajien toiminnassa. Siinä on muutamia asioita lueteltuna, missä näitä periodikohtaisia teemoja sitten käsitellään vähän eri tavoin. Voit laittaa toisen dian. Ja tosiaan meillä jokainen periodi on jaettu sitten tietynlaisiin toimintoihin, jotka toistuu periodista toiseen. Meillä ensinnäkin jokainen periodi aloitetaan yhteisellä periodialoituksella, kokoonnutaan tuonne meidän juhlasaliin ja siellä käydään yhdessä sitten opiskelijoiden ja opettajien kanssa läpi ja julkaistaan periodin teema, katsotaan vähän periodin aikatauluja, tiedotusasioita, jos opiskelijoilla on jotakin kysyttävää tulevaan periodiin, niin siellä voi kysymyksiäkin esittää. Eli koko koulu ollaan siellä puolen tunnin ajan yhdessä aloittamassa aina uutta periodia. Sitten meillä on säännöllisesti 2 ryhmänohjausta joka ikisessä periodissa. Ensimmäinen ryhmäohjaus keskittyy opintojen seurantalomakkeen täyttämiseen, eli jokainen opiskelija täyttää siihen lomakkeeseen Exceliin, että mitä opintoja on saanut edellisessä periodissa tehdyksi. Ja toisaalta sitten myös suunnittelee eteenpäin, että jos siellä on jäänyt täydennettäviä kokonaisuuksia tai joku jäänyt kesken, että miten aikoo sitten näitä selvitellä eteenpäin. Tuo seurantalomake on ollut tosi hyvä työkalu paitsi opiskelijoille itselleen seurata sitä opintojen etenemistä, myös tietysti ryhmäohjaajille sit seurata oman ryhmänsä etenemistä opinnoissa. Ja toinen ryhmänohjauskerta sitten, sekin on 45 minuuttia, niin kuin tuo edellinenkin ryhmänohjauskerta, niin se on sitten tosi tärkeää meidän periodikohtaisen teeman käsittelyä varten varattu ryhmäohjauskerta. Eli siellä ryhmänohjaaja vetää teeman mukaisesti. Monesti siinä on aluksi ensin jotakin teoriaa, sitten on toimintaa, toiminnallista tekemistä, keskustelua, jotakin harjoituksia teeman ympäriltä. Ja siihen on ryhmäohjaajille tehty sellainen valmis sapluuna aina, miten sitä teemaa voi siellä ryhmänsä kanssa sitten käsitellä. Välillä ne teemat on käsitelty kaikille vuositasoille ihan samalla tavalla ja välillä sitten on ollut tarkoituksenmukaista niin vähän jaksottaa sitä, että 1., 2., 3. on vähän erilaiset aiheet siellä käsittelyssä. Sitten meillä on kahvitteluhetki, jota kutsutaan meillä nopeiksi jaffoiksi kerran viikossa torstaisin ruokavälitunnilla. Se on semmoinen matalan kynnyksen kohtaamispaikka, jossa me aikuiset kohdataan meidän opiskelijoita kerran viikossa. Ja hyvin monesti siellä on mukana myös jotakin kivaa tekemistä sen perioditeeman ympäriltä. Siellä mukana kahvittelemassa on, tai kahvittelua oikeastaan järjestämässä on meidän nuorisotyöntekijöitä, sitten siellä on meidän hanketyöntekijöitä, välillä on opiskeluhuollon ihmisiä ja välillä me opettajat ja rehtorikin on siellä kahvia keittelemässä. Ja sitten mennään noihin opettajien asioihin, eli opettajilla on periodissaan 2 tiimiaikaa.
Ja tiimiajalla sitten tosiaan kehitetään koulun toimintakulttuuria ja pedagogiikkaa ja rauhassa jutellaan yhdessä niistä asioista. Ja tiimit on meillä aika itsenäisiä, ne saa päättää, että mistä teemoista keskustellaan ja mikä on tällä hetkellä agendana ja mihin halutaan keskittyä. Ja jokainen opettaja tosiaan kuuluu yhteen tiimiin, siellä on 5-6 opettajaa ja jokaisella tiimillä on sitten tiimivalmentaja, joka luotsaa sitten sitä omaa tiimiä. Sitten meillä on pedapajat kerran periodissa, eli käytännössä sisäistä koulutusta meidän opettajille. Ja siellä on keskitytty oikeastaan pedagogiikkaan, toimintakulttuurin kehittämiseen. Ja jos muutamia kerron luettelen tässä, että mitä aiheita me siellä on käsitelty, niin on mietitty tuen tarpeen tunnistamista, toiminnan ohjausta, sen tukemista, opiskelutekniikoita, ajanhallintaa, tehtävien palastelua, eriyttämistä, motivaatiota, tavoitteen asettelua, itsearviointia, vahvuuksia ja ryhmäyttämistä ja viime periodissa sitten osallisuuden edistämistä. Eli kovin monenlaisia asioita siellä on yhdessä keskustellen käyty läpi ja mietitty sitä, että miten me saadaan sitten koulun arkeen näitä asioita oikeasti tuotua opiskelijoille asti. Sitten meillä on opettajien kanssa yksi periodipalaveri, joka on aina periodin loppupuolella. Siellä arvioidaan kulunutta periodia, miten se on mennyt ja sitten suunnitellaan jo seuraavaa periodia. Ja jokainen tiimi ja työryhmä saa sitten kertoa siellä myös omia kuulumisiaan, että mitä tiimille kuuluu ja mitä ollaan tehty ja mitä ollaan sitten seuraavaksi tekemässä. Lisäksi meillä on 2 yhteisöllistä opiskeluhuoltoryhmän tapaamista. Meidän opiskeluhuoltoryhmä samalla tavalla kuin meidän opettajapalaveritkin on tosi keskustelevia ja kaikista niistä saadaan kovin paljon ideoita aina sitten toteuttaa uusia asioita täällä koululla. No sitten oppimisen tuen rakenteista. Eli itse ajatellaan sillä tavalla, että meillä rakenteet toimii tällä hetkellä aika hyvin. Meillä on kohtalaisen ketterä lukio, kun ei kauhean iso olla. Opettajat näkee päivittäin toisiaan ja voidaan huikkailla tuolla toinen toisillemme käytävillä milloin mistäkin. Ja tuki on sillä tavalla niin joustavaa ja aika nopeasti pystytään reagoimaan sitten niihin tuen tarpeisiin. Samalla tavalla kuin suurimmassa osassa Suomen lukioista, niin meilläkin tehdään tietysti lukiseulat ja sitten testataan, jolle testi on tarpeen. Lisäksi meillä tehdään lukion alussa heti ykkösille matematiikan orikotesti. Ja näiden lisäksi meillä on sitten käytössä tuommoinen RSMP-motivaatioprofiili, jota me hyödynnetään sitten ohjauksessa, opetuksessa ja myös johtamisessa. Eli tuo RMP-versio on sitten aikuisten versio tästä motivaatioprofiilista. Kaikille se ei ole varmaan tuttu, niin lyhyesti avaan sitä. Eli se on Steven Ricein tämmöisen motivaatioteorian pohjautuva työkalu, ja sieltä saadaan 16 eri motiivia ja niiden motiivien intensiteettiä. Esimerkiksi sosiaaliset kontaktit on yksi motiivi siellä olemassa. Jos sosiaaliset kontaktit on korkealla ihmisellä, niin silloin hän viihtyy toisen seurassa ja hänelle sopii esimerkiksi sitten hyvin ryhmätyöskentely oppimisen tapana. Tai jos sosiaaliset kontaktit on kovin matalalla ihmisellä, hän viihtyy mieluummin yksin ja tekee mieluummin ehkä yksin sitten niitä tehtäviä. Tai vaikka hyväksyntä, jos hyväksynnän tarve on kovin korkea, niin sellainen opiskelija on kovin epävarma, pelkää virheitä, ei halua näyttää niitä virheitä toisille ja moni heistä on myös perfektionisti, haluaa viilata viimeiseen asti sitten niitä omia tekemisiään. Tai jos hyväksynnän tarve on kovin matala, niin semmoinen opiskelija taas sitten luottaa omiin kykyihinsä ja kaikki sujuu kuin itsestään. Eli tällaisia tosiaan mietitään aina sitä opetusta suunnitellessa, että miten me voidaan kohdentaa sitä opetusta ja että se opetus ja oppitunnilla tekeminen olisi mahdollisimman monipuolista se pedagogiikka, jotta jokainen erilainen tyyppi opiskelijoista voisi omine motiiveineen ja vahvuuksilleen sitten tarttua ja saada sitä opetuksesta mahdollisimman paljon irti. Ja tärkeänä meillä tuossa monipuolisessa pedagogiikassa on myös se, että me pyritään opettamaan tuolla oppitunneilla erilaisia opiskelutekniikkoja niin paljon, että ne tulisi vahvaksi ja opiskelija löytäisi sieltä sitten omat hyvät tekniikat, joilla hänen on paras opiskella.
Sitten meillä on tarjolla opiskelutaitojen ja hyvinvoinnin opintojakson kerran tai 2 vuodessa. Se on aika suosittu ollut ja siellä tosiaan on nämä 2 tärkeää asiaa paketoitu yhteen opintojaksoon. Olli mainitsikin jo meidän jatkotukipajasta. Itse monesti sanon, että se on meidän oppimisen olohuone. Siellä aika rennossa meiningissä tehdään sitten niitä tehtäviä ja harjoitellaan koulupäivän jälkeen niitä asioita, jotka kaipaa vielä syventämistä. Eli joka maanantai ja torstaina kokoonnutaan 2:30–4 tuonne meidän luokkaan ja siellä on tarjolla aluksi kahvia ja vähän purtavaa ja sitten lähdetään purtamaan niiden tehtävien parissa. Ja siellä meillä on aina mukana minä erityisopettajana, sitten aineenopettajana niin, että maanantaina on matikkapainotus ja torstaina sitten kielipainotus plus sitten muita aineita. Ja se on ollut tosi suosittu, että vaikka ei kauhean iso lukio ole, niin parhaimmillaan 40 opiskelijaa on siellä ihan vapaaehtoisesti tekemässä hommia tuolla jatkoilla meidän olohuoneessa. Sitten meillä on 2 vuotta tainnut olla nuo ROPE-palaverit, eli ne käytännössä on sellaisella kokoonpanolla, että siellä on ryhmäohjaaja mukana, opinto-ohjaaja, erityisopettaja. Ja kokoonnutaan aina arviointipäivän jälkeen ja käydään sitten ryhmäohjaajan johdolla läpi kaikki ne ryhmän huoliopiskelijat. Ja yhdessä mietitään 3 porukalla, että mitä näille huolille tehdään ja miten lähdetään sitten tukea sille opiskelijalle mahdollisimman nopeasti järjestelemään. Ja tämä on ollut ihan hyvä konsepti siihen, että ryhmänohjaaja ei ole sitten niiden huoliensa kanssa ja ryhmänsä kanssa ihan yksin, vaan siinä on useampi ihminen sitten pohtimassa asioita. Ja tietysti erityisopettaja yksilöohjausta opetusta saa meillä ja jonkun verran myös samanaikaisopetusta. No sitten tuosta henkilöstöosaamisen kehittämisestä. Niin tuossa on lueteltu asioita, mihin me ollaan kiinnitetty täällä Siilinjärvellä huomiota. Eli meillä siellä pohjavirinä on vahvasti se positiivinen kasvatus ja ratkaisukeskeinen työnote. Ja hirmu tärkeänä ja ylpeänä me aina kerromme myös näistä näin toimimme Siilijärven lukiossa toimintaohjeista, jotka pohjaa vahvasti tuohon positiiviseen kasvatukseen. Ja meillä tosiaan ne näkyy jatkuvasti täällä arjessa. Ja meillä on tärkeää, että me tunnistetaan niitä tuen tarpeita mahdollisimman aikaisesti ja että opettajalla on tiedot ja taidot tunnistaa niitä tuen tarpeita ja myös herkkyyttä tunnistaa sitä tukea ja reagoida mahdollisimman nopeasti. Monipuolinen pedagogiikka on mainittu monta kertaa ja se opetuksen eriyttäminen. Niistä se lähtee se vahva tuki siellä aineenopettajan antamana. Ja opiskelutaitojen vahvistaminen kuuluu tuohon samaan kategoriaan. Ja henkilöstöä meillä on koulutettu aktiivisesti ja suunnitelmallisesti monessa eri yhteyksissä. Eli pedapajat meillä tosiaan on kerran periodissa, eli käytännössä 5 kertaa vuodessa, ja siellä on monia teemoja käsitelty, kuten jo äsken sanoin. Sitten meillä on vesokoulutuksia. Monesti yhdessä vesossa meillä on ollut ulkopuolinen kouluttaja, ja siellä isommissa koulutuksissa on muun muassa käsitelty positiivista pedagogiikkaa, vuorovaikutusta ja nyt on esimerkiksi sitten tulossa motiiveista ja niiden liittymisestä hyvinvointiin niin seuraavassa vesossa tälle keväälle. Lähes kaikki meidän opettajat on käynyt mininepsy-koulutuksen ja ovat olleet kovin tyytyväisiä, että ovat tämmöiseen koulutukseen päässeet. Osa opettajista on saanut myös pedagogista valmennusta, eli käytännössä siitä, että miten näitä ihmisen nuoren motiiveja sitten voidaan hyödyntää siellä opetuksen suunnittelussa ja opetuksen toteutuksessa. Ja meidän tiimin vetäjät on käynyt tiimimestarit-koulutuksen. Ja sitten ihan omalla väellä me kokoonnutaan pedagogisiin aineryhmiin aina aika ajoin Erkka-open kanssa siellä aineenopettaja ryhmittäin. Pohditaan sitten kunkin aineen niitä omia pedagogisia asioita ja mietitään sitten niihin ratkaisuja. Sitten heitetään taas Ollille. Kiitos Tarja. No tuossa millä tavalla sitten voidaan seurata sitä, mitä muutoksia nämä meidän toimintakulttuuriin ja pedagogiikkaan liittyvät toiveet on saanut aikaan, niin tässä nyt on viimeisimmästä kouluterveyskyselystä muutamia nostoja, mitä me on pystytty kehittämään meidän toiminnan avulla. Esimerkiksi tuosta me ollaan aika ylpeitä, että opiskelijoiden kokemus siitä, että opettajat ovat kiinnostuneita heidän asioistaan, niin kokemus siitä on noussut 63% 83%. Ja sitten väsymys ja uupunut on vähentynyt. Aiemmin 49% vuonna 2023 koki
väsymystä ja uupumusta. Nyt viime vuonna vastauksessa 28% koki väsymystä ja uupumusta. Ja sitten mielialaoireilu on valtakunnallista keskiarvoa vähäisempää. Ja sitten myös valtakunnallisessa vertailussa tuo väsymys ja uupumus on meillä nyt tällä hetkellä selkeästi keskiarvoa vähempää. Sitten meillä on jokaiselle vuositasolle tämmöiset vuositasokyselyt. Ykkösille on tulokyselyt, kakkosille on olokyselyt ja sitten abeille on lähtökyselyt. Ja nyt tässä viimeisimmässä lähtökyselyssä, joka toteutettiin nyt tammikuussa, niin abiturientit ovat vastanneet, että 95% kokee saaneensa oppimista tukevaa palautetta, 100% kokee voivansa vaikuttaa lukion arkeen ja 94% kokee, että opiskelu on selkiyttänyt omia vahvuuksia. Ja nämä kertoo siitä, että ne meidän tavoitteet tämän positiivisen kasvatuksen vahvuuksien hyödyntämisen ja tunnistamisen näkökulmasta on niin kuin mennyt selkeästi eteenpäin. Ja myöskin se osallisuuden ajatus, koska opiskelijat kokee, että he voivat vaikuttaa omaan arkeensa noin vahvasti, niin on meille hyvä signaali siitä, että ollaan menty näissä asioissa eteenpäin. No sitten viime syksynä meidän opettajat teki tämmöisiä osana yhtä pedapajaa koulutusta niin lupauksia opiskelijoille. Tässä on nyt muutamia nostoja, mitä meidän opettajat lupaa opiskelijoille. Tervehdin ja näen sinut. Lupaan yrittää olla rohkeampi kohtaamistilanteissa, pistää syrjään omia epävarmuuksiani. Kysyn mitä kuuluu. Lupaan pyytää anteeksi kun teen virheen. Kuuntelen hetken vaikka olisi kuinka kiire. Kiinnitän huomiota, että kukaan ei olisi yksin. Koitan sanoa nimesi ainakin muutaman kerran periodin aikana. Ja lykkään seuraavan tunnin alkua, jos nuorella on oikeasti tärkeää asiaa. Ja me näytettiin tämä ykkösten huoltajien illassa. Näitä oli paljon enemmänkin. Me tähän koottiin nyt muutamia tämmöisiä ehkä niin kuin tärkeimpiä. Ja tämä oli älyttömän kiva. Herätti huoltajissakin semmoista hyvää puhetta, mitä me aikuiset näille nuorille luvataan. Tässä melkoisena turbotykityksenä meidän oppimisen tuen asioista ja vähän koulun toimintakulttuurista ja pedagogiikasta ja sen kehittämisestä. Me jätettiin tähän loppuun noin 5 minuuttia aikaa sitten, jos teillä on kysymyksiä, niin voidaan vastailla vielä sitten niihin. Kiitos ihan valtavasti Siilinjärvelle. Täällä tulee uploadeja ja taputuksia. Onko Heidillä kysymys siellä? Ole hyvä. Vai onko käsi ylhäällä muuten vaan? Heidi Joo, Hautala. Kiitos. Biologian aineenopettaja Espoosta. Mua kiinnostaisi tietää, että miten teillä riittää opettajien YS-aika, kun tuntui olevan aika paljon kaikkia koulutuksia ja kokouksia. Ja sitten toisaalta, miten te ehditte niinku tämmöisiä normaaliarkeen liittyviä juttuja myös noissa ryhmänohjaustuokioissa käydä läpi, kun on lisäksi paljon näitä teillä hienon kuuloisia juttuja siellä myös. No YS-ajasta ensinnäkin meillä on niin kuin semmoista ikään kuin sidottua YS-aikaa niin pikkusen päälle 40 tuntia vuodessa, kun 101 tuntia on se maksimi. Eli noin 60 tuntia jää sitten opettajalla tämmöistä sitomatonta YS-aikaa sitten lukuvuoden ajaksi vielä, että ei noihin meidän yhteisiinkään juttuihin ihan tuhottoman paljon aikaa mene, vaikka se tässä nyt niin kuin näistä kertoo, niin kuulostaa siltä. Ja tokihan sitten joudutaan tekemään valintoja, että mihinkä asioihin me keskitytään ja kiinnitetään huomiota, että kaikkeenhan ei tietenkään aika riitä, mutta se priorisointi on todella tärkeää. Ja varmaan niin kuin vieläkin siinä olisi liinattavaa, että mitä voitaisiin jättää pois, kun on tullut uutta näiden toimintojen ja lakimuutosten myötä tähän niin kuin ryhmäohjaajan ja aineenopettajan ja myöskin niin kuin rehtorin arkeen. Niin jatkuvaa niin kuin tämän hyvinvoinnin näkökulmasta tätä arjen tarkkailua siitä, että mitä kannattaa tehdä ja mitä jätetään sitten huomiotta.
Mikä olisi toinen Toinen kysymys? kysymys oli sitten liittyen siihen, että miten me hoidetaan näitä yhteisiä arjen asioita, niin aika paljon sähköisellä tiedottamisella. Eli aikatauluja ja tällaisia ei käy välttämättä yhdessä läpi, vaan ne tulee meille sitten sähköisiä kanavia myöten ja sieltä opettajat saa ne tietää, mikä on ollut kyllä tosi kätevää. Ja sitten tärkeille keskusteluille ja dialogille enemmän aikaa. Joo, kaikki tiedottaminen hoidetaan sähköisten kanavien kautta, että silloin kun ollaan yhdessä, niin silloin keskustellaan vaan niin kuin pedagogiikasta ja toimintakulttuurista, jos tälleen karkeasti nyt halutaan se jakaa. Kuulostaa hyvältä, kiitos. Täällä on lisää kysymyksiä, että kuka teillä on ollut moottorina luomaan näin selkeitä ja loistavia rakenteita ja systeemeitä, ja ketkä suunnittelevat ja vastaavat koulutuksista ja muista? No, mä voin vastata. Eli Olli on meillä oikeastaan ollut se moottori tässä. Olli tuli yhtä aikaa taloon kuin minä, mutta Olli on ollut meillä se, joka tämän homman on pannut käyntiin. Ja toki sitten meitä muitakin innokkaita tässä matkan varrella on ollut mukana. Suunnittelusta vastaa tietenkin meillä rehtori, apulaisrehtori toiminnasta, ja esimerkiksi pedagogia suunnitellaan paljon, on apulaisrehtori ja minä olen ollut siinä paljon mukana niitä toteuttamassa. Niin ehkä 3 tärkeintä henkilöä näiden rakenteiden ja toiminnan suunnittelussa on minä, sitten meidän apulaisrehtori Anu ja sitten meidän erityisopettaja Tarja. Ja sitten meillä on nyt ollut silleen hyvä tilanne, että meillä on myös hanketyöntekijöitä ollut tässä niin kuin 2 eri hankkeesta. Toinen on yhdessä nuorisotyön kanssa ja toinen on sitten niin kuin Kuopion kaupungin kanssa yhteistyössä tämmöinen meidän lukiohanke, jossa tätä kokonaisvaltaista hyvinvointia on sitten voitu viedä eteenpäin, ja sitten näitä hanketyöntekijöitä on ollut meidän yhteisöllisessä opiskeluhuoltoryhmässä myöskin mukana, ja sillä yhteisöllisessä opiskeluhuoltoryhmässä aika paljon on jumpattu sekä näitä rakenteita, mutta sitten näitä käytännön toimia, että millä tavalla voitaisiin niin kuin järkevöittää ja viedä eteenpäin. Oma ajatus niin kuin johtamisesta on se, että se viisaus ei ole minussa, vaan pitää tosi herkällä korvalla kuunnella, kun täällä on paljon taitavampia ja viisaampia ihmisiä kuin minä, niin valita ne oikeat ihmiset sitten oikeisiin tehtäviin ja paikoille viemään tätä arjen käytäntöä eteenpäin. Täällä vielä kysytään, että miten hienoon systeemiin opettajat suhtautuvat. No ehkä Tarja voi vastata tähän. Mä oon jäävi vastaamaan. No niin, kyllä. No aina kun uutta lähdetään tekemään, niin totta kai se ensimmäinen vuosi oli ehkä aika raskaskin. Eli uuden kehittäminen, tai sitä ei oteta aina niin ilolla vastaan, mutta tänä päivänä tilanne on jo huomattavasti parempi. On totuttu tähän systeemiin, että meillä on tämmöiset toimintatavat ja näin meillä edetään. Ja paljonhan se on tuonut hyvää mukanaan, ja kyllä opettajat sen nyt allekirjoittaa, että näin on. Joo, mä tässä niin kuin nivoisin yhteen. Tämä on niin kuin loistava esimerkki siitä, että kun lähdetään kehittämään, niin lähdetään oikeasti perustasta. No teillä oikeasti tuli ihan uusi lukion rakennuskin sinne, mutta te lähditte arvoista ja vahvasti nivotte uutta lainsäädäntöä, lukiokoulutusta siihen toimintakulttuuriin ja johdatte sitä, otatte ihmisiä mukaan, opiskelijoita mukaan, se osallisuus näkyy tuossa. Niin silloin tämä ei näytä tämmöiseltä yksittäisiltä toimenpiteiltä tai pedagogisilta kikoilta, vaan se on tämmöistä yhteistä eteenpäin viemistä tiettyyn visiosuuntaan. Ja kyllähän nuo indikaattorit, mitä myös esittelitte, mitä opiskelijoilta saatte ja mitä opettajat kertoo, niin kyllähän tuo on valtava kiitos. Kun on ryhdytty kehittämään, niin nähdään, että tuloksiakin tulee. Ja varmaan yksi tulos on myös tuo, että teidän opiskelijat on valumassa myös sieltä isosta Kuopion kaupungista lukiokoulutukseen, että hyvä kello kuuluu kyllä niin kuin kuntarajojenkin toiselle puolelle, että mahtava kuunnella tällaista esimerkkiä siitä. Ei pelkästään tue uudistuksia, vaan koko sen lukiokoulutuksen kehittämisen. Ja eniten taisitte saada juurikin uploadeja noista mittareiden hyödyntämisestä, että teillä selkeästi seurataan, missä mennään ja sitten asetetaan rohkeasti tavoitteita ja sitten lähdetään tekemään hommia niiden eteen ja kaikki sitoutuu yhteisiin tavoitteisiin ja sitten myös arvioidaan jatkuvasti sitä prosessia ja uskalletaan tehdä sitten tarvittavia muutoksia. Tuolla on ihan valtavasti kiitoksia ja lisäkysymyksiä, että jos Olli ja Tarja haluaa
vielä chatissa vastailla muutamiin kysymyksiin, niin olkaa hyvä. Meidän tarvii siirtyä seuraavaan esitykseen, mutta vielä kerran valtava kiitos Siilinjärvelle. Huikeata työtä olette tehnyt. Kiitos. Kiitoksia, että saatiin olla mukana. Joo, kiitos. Ja meillä on sitten seuraavana vuorossa Kuopiosta niin Inka Turunen, ja ole hyvä Inka, sä tulet kertoa vähän, miten teillä samanaikaisopettajuutta tehdään aineenopettajien kanssa yhteistyötä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia kaikille ja kiitos Siilinjärvelle erinomaisesta esityksestä. Mukava kuulla, että naapurikunnassa on näin hienot systeemit saatu tehtyä. Ja nyt tällä hetkellä, nyt mä katson, että otetaanpas uudestaan mun jako päälle. Näkyy oikein hyvin äskenkin. Okei, ja mä pistän nyt vaan tuon esitystilan sitten päälle. Onko teillä nyt esitystila siellä? Hyvin näkyy. No hetkonen, mä teen vielä nyt yhden kerran tämän jaon, niin sitten se no niin. Näkyykö nyt tämä esitystila teillä? Näkyy. No niin. Eli tosiaan mä oon Inka Turunen Kuopiosta erityisopettajana täällä Kuopion taidelukio Lumitilla ja Kallaveden lukiolla tällä hetkellä. Ja olen tosiaan itse olen tässä lukiopuolella nyt 4 vuotta ollut erityisopettajana, sitä ennen pitkään perusopetuksessa erityisopettajana. Ja nyt kerron tässä esityksessäni aineenopettajien samanaikaisopetuksesta lukioissa ja muista tuen keinoista, joita olen tässä nyt viime vuoden aikana paljonkin tehnyt. Ja tämän taustalla on nyt Opetushallituksen lukio-opiskelijoiden oppimisen tuen kehittämisen ja vahvistamisen hanke, joka päättyy nyt tässä joulukuussa. Ja hankkeella oli useita yhteistyökumppaneita, joista tässä on maininnat, eli Espoon lukiokoulutus Omnia, Turun lukiokoulutus, sitten Gradian koulutuskuntayhtymän lukiokoulutus Jyväskylästä ja sitten Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymän Riverian lukiokoulutus sekä Joensuun seudulta muutamia pienempiä lukioita ja sitten nettilukio Otavia. Ja hankkeessa tavoitteena oli kehittää Kuopion lukioihin samanaikaisopetuksen malli, jonka avulla voitaisiin tukea erilaisia oppijoita ja heidän kykyjään ja tarpeitaan sekä vahvistaa näitä eriyttämisen ja tukimuotojen käyttöä aineopetuksessa ja samalla antaa opettajille tietoja ja taitoja, jotta se yksilöllinen oppimisen tukeminen olisi mahdollista. Ja tämä tarkoitti esimerkiksi sitten opettajien mentorointia ja sitten yksilövalmennusta. Ja silloin kun hanke tässä alkoi, niin minä siis toimin tässä hankkeessa ainoana hanketyöntekijänä. Toki minulla oli koulujen tuki tälle, mutta ryhdyin miettimään sitä, että no mitäs ihmettä, miten mä nyt pystyn näihin tavoitteisiin vastaamaan. Ja sitten kuitenkin, kun hankeaika oli alun pitäen vähän lyhyempi, että sille saatiin sitten jatkoa, niin sitten että mitä siinä ajassa pystyy saamaan aikaiseksi. No sen verran taustatietoa, että Kuopiossa on keskustassa on 4 päivälukiota ja 1 aikuislukio, ja sitten maaseudulla toimii 2 lukiota, joilla on yhteiset opettajat ja yhteinen hallinto. Eli useampia kouluja joka tapauksessa, ja myöskin joka koululla on omat käytänteensä ja omanlainen toimintakulttuurinsa. Eli haasteita oli vähän jo alussa. No sitten mä ryhdyin miettimään sitä, että no miten mä sitten, että mistä taustasta minä lähden tätä asiaa nyt lähestymään. Ja sitten mä
perehdyin jonkin verran niin kuin kasvatustieteellisiin tutkimuksiin ja ryhdyin sitä sitten pohtimaan, että mitä se yhteisopettajuus sitten voisi olla. Ja sitten mulle tuli tämän tyyppinen kuvio vastaan ja sen vuoksi sekin on nyt tässä. Eli totesin sitten, kun tutkin tätä, että yhteisopetushan voi olla hyvin monenlaista. Se voi olla tiimiopetusta, vuorottelevaa opetusta, eriytettyä, pistetyöskentelyä, joustavaa ryhmittelyä. Eli hyvin monenlaista. Ja sitten myöskin semmoinen lähtökohta siihen, että ei oikeastaan ole olemassa mitään yhtä mallia eikä toista parempaa mallia. Että se riippuu hyvin paljon niin kuin tilanteesta ja sitten myöskin tarpeista, että millä tavoin sitä opetusta niin kuin voisi ruveta kehittelemään. No sitten sen tuli vastaan paljon myöskin jo tehtyä tutkimusta, ja yhteisopettajuushan ei ole mikään uusi juttu, sillä esimerkiksi Timo Salovita on jo yli 10 vuotta sitten esitellyt erilaisia samanaikaisopetuksen malleja. Ja tässä mallissa niin kuin erona on niin kuin se, että tässä ensimmäisessä mallissa kaikki opiskelijat ovat yhdessä, ja sitten tässä toisessa mallissa opiskelijat ovat ryhmissä. Ja silloin periaatteessa, jos kaikki opiskelijat ovat yhdessä, niin se opetus voi olla avustavaa, täydentävää tai tiimiopetusta. Ja se opettajan tehtävä siinä vähän vaihtelee sitten riippuen siitä, minkä tyyppinen opetus siihen niin kuin ollaan sitten valittu. Eli jos on kysymys avustavasta opetuksesta, niin toinen opettaja, toinen kiertäjä avustaa tarpeen mukaan. Täydentävässä opetuksessa sitten opetusta vuorottellaan ja vapaana oleva auttaa. Ja tiimiopetus on sitten näistä se kaikkein hioutunein malli, eli silloin voidaan puhua jo yhteisopettajuudesta, jolloin opettajien välillä on sitten tiivis vuorovaikutus ja kaikkia ikään kuin rooleja ei ole niin ennalta suunniteltu. No sitten opiskelijat, jos heitä on jaettu ryhmiin, niin he voivat opiskella oppisisällöltään samaa opetusta, tai sitten heillä voi olla oppisisällöltään erilaista opetusta. Ja näistä esimerkkejä nyt vaikkapa kiertävät pisteet, eli kaikki opiskelijat kiertävät kaikilla samoilla pisteillä. Ja pisteillä on eri tehtävät. Tai sitten voidaan opettaa rinnakkain, eli ryhmä on jaettu esimerkiksi kahtia, ja se opetus on sisällöltään eri ryhmissä samanlaista. No sitten jos opetetaan eri sisältöjä, niin sitten ryhmissä tietysti se opetus on erilaista, tai sitten henkilökohtaista opetusta voivat saada esimerkiksi erityisopetusta tai henkilökohtaista opetusta tai ohjausta. Eli hyvin tuttuja malleja nykyään. No sitten lukiopuolella törmäsin, kun perehdyin näihin taustatutkimuksiin, niin lukiopuolella tätä yhteisopettajuutta ei ole niinkään paljon toteutettu, vaan tehtyjä tutkimuksia on, mutta ne on hyvin pitkälti perusopetuksen puolelta. Mutta yhteistä näille tehdyille tutkimuksille on se, että yhteisopettajuudesta on havaittu olevan hyvin useita hyötyjä. Ja se, miksi niin kun yhteisopettajuutta on pidetty hyvänä, on esimerkiksi se, että se mahdollistaa mahdollistaa hyvin monenlaisia tapoja toteuttaa sitä opetusta. Esimerkiksi joustavia ryhmittelyitä ja sen, että häntä voidaan tukea niin kuin aiempaa paremmin yksilöllisesti. Ja sitten voidaan esimerkiksi monipuolistaa sitä opetusta. Ja sitten ihme ja kumma on myöskin huomattu, että saatetaan voida säästää aikaa ja myöskin resursseja. No sitten voidaan tietysti jakaa sitä yhteistä vastuuta ja saada vertaistukea ja ammatillista kehittymistä ajatellen niin kuin semmoista tsemppiä myöskin siltä kollegalta ja samalla tietysti uusia ideoita opetukseen. Ja kun näistä hyvistä puolista, kun täällä mainittiin tämä aika ja resurssi, niin on havaittu se, että näistä varsinkin siinä aloitusvaiheessa, kun sitä yhteisopettajuutta on ryhdytty suunnittelemaan, silloin se on vienyt hyvinkin paljon aikaa, mutta sitten kun valmiit mallit
ja toimintaperiaatteet on luotu, niin sen jälkeen se toteuttaminen on ollut huomattavasti helpompaa seuraavina vuosina ja seuraavina kertoina. Ja siinä mielessä sitä aikaa ja resurssia on säästynyt. Ja samalla tavoin kun vastuuta on jaettu, niin silloin on sitä resurssia säästynyt muihin asioihin, jolloin se työ on myöskin koettu paljon mielekkäämmäksi. No sitten myöskin yhteisopettajuus ei ole mikään automaatio, ja yhteisen sävelen löytäminen ei myöskään ole monessakaan tapauksessa mikään itsestäänselvä asia, vaan se vaatii tiettyjä edellytyksiä opettajilta. Ja tästä on esitetty myös esimerkiksi niin, että opettajien yhteistyön tulisi olla yhdenvertaista ja opettajien välillä pitäisi olla keskinäinen kunnioitus ja luottamus, yhteiset tavoitteet ja opiskelijat ja sitten myöskin jaettu vastuu paitsi niistä lopputuloksista, niin myöskin tiedollinen ja taidollinen vastuu. Ja näihin liittyen sitten tietysti myöskin yhteistyön tekeminen saattaa aiheuttaa stressiä ja se voidaan kokea hyvin se toimimattomaksi ja tämmöisiä esteitä tämmöiselle yhteisopettajuudelle ja yhteisen ajatuksen syntymiselle on sitten tällä dialla. Ja siellä esimerkiksi yhteisen ymmärryksen ja luottamuksen puute, prosessiin sitoutumattomuus ja sitten juuri äsken mainitsemani ajan puute ja sitten myöskin se ajatus siitä, että suhtautuminen prosessiin, että kaikki ei synny pakottamalla, vaan se yhteisen sävelen löytäminen vie oman aikansa ja prosessiin kuuluu myöskin erilaisia vaiheita ja alkuinnostuksesta myöskin kaaoksen tunteeseen ja stressiin ja ynnä muuhun. Eli tällaiset muutokset, ne tapahtuu aina vähitellen ja se on niin kuin sellainen henkilökohtaisesti koettu semmoinen prosessi, mikä pitää niin kuin käydä ennen kuin sä uskallat luottaa niin kuin uudenlaisiin toimintatapoihin ihan 100%. Eli tämä vaatii myöskin aikaa, jotta siitä niin kuin tulisi semmoinen pysyvämpi käytäntö. No sitten käytännössä se, mitä minä sitten niin kuin tein tässä omassa hankkeessani, kun olin perehtynyt näihin taustateorioihin ja ajatuksiin, että mitä tässä oikeastaan nyt ryhdytään niin kuin tekemään, niin käytännössä mun tehtävänä oli lisätä lukion aineenopettajien yhteistyötä ja samanaikaisopetusta. Ja tämä tapahtui niin, että kaupungissa oli tällaisia koulukohtaista resurssia, joka koululle jaettu tietty summa, ja kouluilla oli sitten niin kuin käytössään rahaa, sitten opettajat saivat siitä niin kuin vähän lisää, että jos he toimivat samanaikaisopettajina, niin kuin lisää palkkaa. Ja sitten tehtävänä oli myöskin koota näitä olemassa olevia hyviä käytänteitä ja kehittää niitä edelleen, ja sitten myöskin kokeilla uudenlaisia malleja. No, näitä kohta esittelen sitten, minkälaisia malleja nyt sitten olen tässä kehitellyt. Ja voinkin sitä ennen kerron täällä nyt, niin kuin nyt tämä hanke kesti nyt vähän yli 1,5 vuotta. Niin esimerkiksi toisella koululla, missä nyt niin kuin työskentelen tällä hetkellä, niin opettajat ovat aineenopettajat, jotka saavat nyt tällaista pientä lisää tästä samanaikaisopettajuudesta, niin täällä on erittäin innostunut opettajien ryhmä, jotka opettajina huoneessa on koottu, tai siellä on niin kuin kaikilla nähtävillä kaikkien opettajien lukujärjestykset, joista nämä opettajat, jotka ovat tästä samanaikaisopetuksesta innostuneet, niin voivat vapaaehtoisesti ilmoittautua sinne lisäresurssiksi sinne oppitunnille. Ja he ovat sinne, niin kuin, että silloin kun heillä itsellään ei ole opetusta, niin he voivat mennä ottaa niin kuin ikään kuin lisätöitä. Ja tästä, vaikka se kuulostaa ehkä vähän hullultakin, näkyykö nyt teillä tämä esitys? Joo, mulla vaan pätkii omat linjat, no niin. Eli niin, tämä toimii nyt tällä hetkellä todella
hyvin. Ja nämä opettajat, jotka ovat siellä olleet mukana siellä lisätukena oppitunneilla, niin he ovat olleet hyvin iloisia siitä, että he ovat voineet joustavammin ryhmitellä sitä omaa ryhmänsä, eriyttää opetusta, ovat voineet pitää suullisia kokeita ja sitten tietysti auttaa näitä opiskelijoita aiempaa paremmin. Ja tällä hetkellä nämä opettajat, jotka ovat tässä mukana, niin toivovat kovasti, että tämä käytäntö voisi jatkua niin kuin tulevaisuudessakin. No sitten olen itse erityisopettajana ollut mukana oppitunneilla ja sillä tavalla, että olen jaksojen alussa tai aina ennen uuden jakson alkua niin kysynyt opettajilta, että mille oppitunneille he tarvitsevat apua ja sitten sen mukaan niin kuin mennyt sinne tunneille avuksi. Ja tämä on myös mahdollistanut sen pienemmässä ryhmässä opettamisen ja sitten tarvittaessa myöskin yksilöopetuksen. No, sitten olen toiminut pedagogisena tukena opettajille osallistumalla muun muassa koulujen pedagogisiin kahviloihin ja sitten myöskin antanut joillekin opettajille tämmöistä mentorointitukea. No sitten, mennäänpäs, katsotaanpas nyt nyt pitäisi tulla seuraava dia, mutta hetkinen, missäs mun diat nyt on? Nyt on siellä materiaalisivulla toiseksi viimeinen. Joo, no niin. No sittenpä mä mä jaan täältä nyt sitten näitä dioja, mitä mä oon minkälaisia esityksiä, minkälaisia malleja minä nyt tässä minun hankkeessani sitten olen kehitellyt, mutta nyt täytyy toi jako pistää pois ja hetkonen. Ei. Nyt mulla ei näytöstä, kun pitäisi jakaa, niin nyt mun pitäisi saada nämä mun mallit näkyviin, mutta nyt hetkinen, nyt mä en jostain syystä saa itse niitä. Mutta minkä sä olisit sieltä halunnut? Mä olisin sen ensimmäisen dian, missä on se yleinen malli. Pahoittelut nyt tästä, kun tekniikkaa kyllä testattiin, mutta hetkonen, kun mä yritän nyt saada tämän jaon täältä. Ota ihan rauhassa. Laulaako Jukka meille jonkun välilaulun? Onko tässä vaiheessa kysymyksiä? Voidaanko me? No voi vitsi. Mutta saankohan mä näitä? Entäs jos, kun mä otan nyt tuolta tuon oman, kokeilen nyt vielä. Josefina, ole hyvä. No nyt mulla olisi toi tuossa, kokeillaanpas nyt. Haluatko sä Josefina Syrjälle jotakin kysyä, sanoa? Nyt hei, näkyykö teillä nyt tämä? Näkyy, no loistavasti. Yes, hyvä. No niin, pahoittelut tästä. Ei mitään. No niin, eli tässä nyt ensimmäisessä mallissa, tämä oli nyt se, jo tätä mallia, tässä on nyt ihan, niin kuin äsken esittelin näiden tätä Salovidan pohjustamaa tai näitä malleja, niin tässä on nyt tämä malli sitten, että kaikki opiskelijat yhdessä ja opiskelijat ryhmissä ja sitten, että millä tavoin tätä sitten voidaan toteuttaa. Ja tänne on myöskin näihin koottu nämä edut ja haitat jokaiseen, että miksi tätä kannattaisi. Ja tämän mallin olen tehnyt sen vuoksi, että tässä olen halunnut opettajille pohjustaa sitä, että mitä se samanaikainen opetus voi olla, tai tämä yhteisopettajuus, jotta heille on syntynyt tästä niin kuin jonkinnäköinen käsitys siitä, että minkälaisia asioita se nyt voisi
niin kuin käsittää ja minkälaisia etuja ja haittoja tähän asiaan nyt liittyy. Et pohjustuksena esimerkiksi näissä pedagogisissa kahviloissa olemme niin kuin tämän mallin kautta lähteneet tätä asiaa niin kuin rakentamaan. No sitten tähän seuraavaan malliin, näkyykö tämä teille? Näkyy. Joo, hyvä. Niin, tähän olen koonnut nyt sitten näitä Kuopion lukiossa olemassa olevia käytänteitä tästä yhteisopettajuudesta ja samanaikaisopetuksesta. Ja näiden linkkien alta löytyy aina erilaisia toteuttamistapoja, joita on sitten näillä kouluilla tehty. Ja tästä voisin nyt vaikkapa avata, matematiikassa on tehty paljonkin näitä erilaisia kokeiluja. Ja esimerkiksi, jos otan tästä nyt tämän tyyppisen, niin täällä on aina jokaisessa kortissa on ikään kuin kuvattu tämä, mitä siellä tehdään siellä oppitunnilla ja mikä on samanaikaisopettajan rooli ja miten on viestitelty esimerkiksi ja ynnä muuta ja minkälaisia kokemuksia siitä sitten on ollut. Ja esimerkiksi tässä on tämä toteutus tapahtunut niin, että opetusta on ollut samaan aikaan 3 eri ryhmässä ja samanaikaisopettaja on ollut tässä ensin kiertänyt kaikissa ryhmissä ja sitten on ollut myöskin mahdollisuus opiskella pienemmissä ryhmissä lisäopettajan tuella. Ja sitten opettajalle on tietysti jaettu nämä yhteiset arviointikirjat, Teams-ryhmät ynnä muut. Ja opiskelijoiden kokemus on ollut se, että heistä on tuntunut siltä, että he ovat saaneet apua helpommin ja nopeammin. Ja erillinen tila on koettu hyödylliseksi, kun sinne on voinut mennä sitten opiskelemaan niin kuin rauhallisempaan tilaan. No sitten matematiikassa on siis useitakin, samoin Ruotsissa on monenlaisia toteuttamismalleja, ja tästä voisin nyt vaikkapa näyttää tämmöisen mallin. Ja tässä esimerkiksi on, että kuinka paljon on 2 opetusryhmälle jaettu sitä opetusvastuuta, ja tässä tapauksessa on ollut 2 ryhmää ja 3 aineenopettajaa. Ja tässä tämä on niin kuin ollut tämmöistä täydentävää opetusta, jolloin tämä samanaikaisopettaja on kierrellyt tarpeen mukaan näissä molemmissa ryhmissä. Ja tässä taas on ollut paljon myönteisiä kokemuksia juuri tämän joustavan ryhmittelyn ja pienryhmätyöskentelyn ja henkilökohtaisen tuen antamisen mahdollisuuden vuoksi. Ja näin. Eli tässä mallissa on koottu näitä Kuopiossa olemassa olevia malleja ja niiden rakenteita ja niitä kokemuksia, jotta tieto näistä mahdollisista toteuttamistavoista olisi niin kuin avoimesti saatavilla. No sitten yksi osa tätä minun hanketta, mihinkä nyt toivottavasti riittää aika kertoa tästä, niin näkyykö jako? Kysytäänpä ensin tämä. Näkyy. Hyvä. Näyttää tältä ja on tällainen oppimateriaali, jonka jaoimme näille yhteistyökumppaneiden kaikille kouluille sekä sähköisenä että painettuna. Ja tämän olen laatinut Riverian erityisopettaja Tiina Reinikaisen kanssa ja sitten Joensuun seudun lukioiden Outokummun, Juuan, Heinäveden ja hetkinen, että nyt muistan sanoa, Polvijärven lukion kanssa olemme tehneet tämän yhteisen materiaalin. Ja tähän tämä on tehty niin kuin tämä opas tiivistettä, jotta on opettajilla tietoa tästä oppimisen tuesta ja niistä mahdollisuuksista lukiokoulutuksessa. Ja tänne olemme koonneet paljon tietoa niin kuin oppimisen tuen uudistuksista. Ihan tästä nyt voin näyttää, mitä kaikenlaista täällä on. Ja näistä uudesta lukiolaista, mitä erityisopetus lukiossa on ja minkälaisia asioita esimerkiksi opiskelija voi hakea, kun hän hakee erityisjärjestelyitä, minkälaisista asioista se voidaan myöntää. Sitten minkälaisia oppimisen tuen haasteita on. Ja sitten olemme koonneet myöskin tänne, miten nämä haasteet ilmenevät, niin tämän tyyppisen
kuvaan, eli hyvin monenlaisia syitä. Ja sitten tärkeänä osana olemme myöskin koonneet tänne näitä tuen keinoja ja pedagogisia ratkaisuja. Ja vähän koitan suurentaa tätä. Näitä on hyvin runsaasti, mutta täällä esimerkiksi nyt pystytte itsekin siitä lukemaan, niin vaikkapa opetuksessa, että minkälaisia asioita voidaan siellä, niin kuin, miten sitä voidaan selkeyttää sitä opetusta tai havainnollistaa, ja miten voidaan opettaa löytämään tärkeimpiä asioita esimerkiksi. Ja sitten täällä on eri asioista, vaikkapa koetilanteista ja tehtävistä ja apuvälineistä, ohjauksesta, opetusjärjestelyistä, niin koottu ne tänne tiivistetysti näihin laatikoihin. Sitten me ollaan tänne myöskin koottu tällainen kuvana tämä, että keitä kaikkia tähän opiskelijan ympärille, keitä kaikkia siellä saattaa olla, että minkälaisessa verkostossa se opiskelija toimii ja keneltä hän voi sitten mahdollisesti saada sitä oppimisen tukea. Ja sitten myöskin olemme tänne koonneet näitä eri rooleja, jotta esimerkiksi aineenopettajat osaisivat ohjata opiskelijaa niin kuin oikeiden palveluiden luokse. Ja täällä tosiaan niin nämä meidän hanke- ja yhteistyökumppanit, kiitoksia kaikille yhteistyöstä myös tässä vaiheessa. Ja tämä materiaali me tosiaan jaettiin sekä sähköisenä että painettuna versiona näiden yhteistyökoulujen opettajille. No sitten hankkeessa tein myöskin Opinvoimalan sivustoille materiaalia yhdessä Turun lukiotoimen ja nettilukio Otavian kanssa, niin tänne teimme tätä Tuki lukiossa materiaalia. Ja täällä löytyy myöskin näistä erilaisista oppijoista paljon tietoa, ja täältä työkaluista, niin täältä löytyy nyt muun muassa tämä Oppimisen tuki lukiossa -opas, jota äsken esittelin, ja sitten myöskin näitä rakenteellisia ratkaisuja, niin täältä löytyy nyt nämä minun tekemät mallit myöskin. Ja sitten nämä kaikki materiaalit tietysti sieltä avointen oppimateriaalien kirjastosta, kun tämä nyt on hanketyö ollut. Mutta nyt tässä on hirveän paljon asiaa ja nyt koitan pikkuhiljaa lopetella, mutta sen verran voin sanoa, että kokemukset nyt tästä samanaikaisopetuksesta niin on ollut koululla hyvin positiiviset ja monella koululla on todella hyviä käytänteitä, joita on tässä hankkeen aikana kehitetty edelleen, ja sitten on myöskin lähdetty niin kuin reippaasti kokeilemaan uudenlaisia käytänteitä, ja tällä hetkellä tuntuu, että tämä niin kuin samanaikaisopetus, niin se on niin kuin löytänyt paikkansa täällä lukiokoulutuksessa, ja opettajat, jotka ovat sitä ryhtyneet tekemään, niin eivät enää haluaisi palata niin kuin vanhoihin toimintoihin. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon Inkalle. Täällä ei nyt ainakaan heti ole chatissa kysymyksiä. Haluaako joku kysyä Inkalta jotakin? Ole hyvä, Terhi Rantanen Rovaniemeltä. Joo, kiitos. Jaksan ruveta kirjoittaa tuonne chattiin. Kysyisin semmoista, tämä oli hirveän kiva tämä oppimisen tuki lukiossa. Mä sieltä aeo.fi-sivulta tulostin tämä justiinsa vähän aika sitten. Kysyisin tästä, kun tässä oli nämä pedagogisia keinoja, niin täällä kokeessa, mitä on lueteltuna, niin miten teillä on opettajat suhtautunut näihin? Täällä on tämä suullinen täydentäminen ja lunttilappukokeet ja vain perusasioita mittava koe, niin miten teillä on opettajat suhtautunut näihin tämmöisiin? No siis tietysti vähän vaihtelevasti, ja nyt mä edustan sitten, niin kun mä puhun usean koulun puolesta, niin en pysty niin kuin siinä mielessä sanomaan ihan niin kuin, mutta sanotaan nyt vaihtelevasti, että osa opettajista just ovatkin niin kuin tekevät sitten on näitä opiskelijoita, jos tavoitteena on vain päästä läpi, niin heille sitten vähän ehkä
räätälöitäänkin se koe sitten, jotta se on niin kuin mahdollista se läpipääsy. Mutta tämäkin on toki niin kuin semmoinen, että osa opettajista, niin kuin tiedän tämän, että tämä on aika hidasta tämä muutos tässä suhteessa, mutta sitten myöskin, että jos se läpipääsy on vaarassa, niin sitten niin kuin tullaan vastaan, ja varsinkin jos siihen liittyy niin kuin oppimisvaikeuksia tai jotakin muuta, niin silloin niin kuin sitä ymmärrystä löytyy. Joo, kiitos. Jos ei meillä ole tässä vaiheessa muuta kysyttävää, niin kiitos vielä Inkalle Joo, kiitoksia. Kuopioon. Pidetään pieni tauko ja jatketaan sitten 13 minuutin kuluttua, eli kello 15, niin kuulette Sannaa ja Katia, ja he tulee kertoa vähän sitten neuromoninaisuudesta ja miten niihin haasteisiin voidaan lukioympäristössä vastata. Palataan kello 15 linjoille.